Morjesta. Tämmöiset viritykset on tänään testissä. Elikkä dieseli lämmiti. Pakoputki menee eristeen kanssa tuolta pihalle. Tuohon tulee vielä parempi eriste. Tässä nyt valvotaan käyttöön, että ei tapahtu ylikuumenemisia niin sanotusti. Mutta LiFePO-akku tuossa, joka antaa myös virtaa sitten kaikkiin tarvittaessa kaikuluotaimiin ja muihin kännyköihin ja muihin. Tässä on sitten tämä lämmiti kaukosäädyllä. Kärkkäisellä oli 139 €, niin eipä tuosta kovin korkeata puttoa. Eihän sillä taholla saa oikein kaasulämmitintä edes ostettua. Ajattelin kokeilla nyt Vilikillä ja sitten keväällä myös tuolla pohjoisen reissulla teltassa. Tuohan kun nostaa vaan autoa akuja tuonne tai pulukkaa ja niin eri paikkaa, aika kätevästi siirrettävissä. Mielenkiintoinen hökötys. Termostaatti tietenkin siinähän on, että sen saa säädettyä tuon lämpötila ihan niin kuin miten haluaa. Tänään testataan tuolla jäällä pimeässä ja matikkapilikillä, katsotaan miten meidän käy.